Mä oon Elli Teinilä, oon vastavalmistunut rakennustekniikan diplomi-insinööri Tampereelta ja työskentelen VSP:llä ratageotekniikan parissa. Käytännössä suunnittelen rautateiden pohjarakenteita ja melkeinpä mitä vaan, mitä on siellä radan maanpinnan alapuolella. Se, minkä takia mä olisin vuoden nuori konsultti, on, että mä oon rohkea, utelias ja ennakkoluuloton. Eli mä uskallan avata suuni ja mä uskallan selvittää asiat, mitä mä en vielä tiedä. Ja mä heittäydyn ennakkoluulottomasti kaikkiin uusiin haasteisiin. Mä päädyin tälle alalle kesätöiden kautta. Eli meillä ei koulussa hirveästi opeteta rautatiepuolta, mutta pääsin sitten harjoittelijaksi ja ensimmäisenä harjoittelukesänä tulikin sitten opettua ihan tosi paljon rautatietermejä ja rautatien geotekniikkaa. Mun työn jälki näkyy kestävänä rautatienä, eli semmoisena ratana, jota ei tarvitse olla purkamassa ja korjaamassa jatkuvasti, vaan siinä voidaan pitää liikenne läpi vuoden jatkuvana. Ja mun mielestä on hienoa, miten järkevillä suunnitelmaratkaisuilla voidaan vaikuttaa myös rakentamisaikaisiin kustannuksiin, kun ei esimerkiksi tahkota ihan hirveästi ylimääräistä rahaa just pohjarakenteisiin, jos ei ole ihan pakko. Mä uskon, että tulevaisuudessa geotekniikka tulee olemaan entistä haastavampaa, eli me rakennetaan alueelle, mihin ei ole aiemmin rakennettu, koska se on vaikeaa ja on huonot pohjaolosuhteet, ja sitten rakennetaan yhä tiiviimmässä kaupunkiympäristössä. Ja näiden lisäksi mä uskon, että ilmastonmuutoksen torjunta tulee varmasti lisää vaatimuksia meidän hankkeilla, ja semmoinen teknisesti laadukas ja ympäristöllisesti kestävä työ tulee olemaan tulevaisuudessa entistä tärkeämpää.